every day. On jonkinlaisia vaikeuksia koettaa tehdä tällainen video suomeksi, koska on niin tottunut tekee kaikki muut videot englannin kielellä tällä kanavalla. Mutta koska eilen kun luin Helsingin Sanomien kulttuuriliitteestä tällaisen artikkelin, jossa sanotaan, että 2000-luvulla suomalainen elokuva on puhjennut 1950-luvun veroisen kukoistukseen, niin se idea tässä artikkelissa, joka antaa ymmärtää, että suomalainen elokuva on periaatteessa aika hyvässä tilassa, se on mielestäni hieman todellisuuden vastainen. Ja vaikka tämä artikkeli itsessään ei ole ehkä minkään erityisen analyysin arvoinen, koska tämä on jonkinlainen ympäripyöreästi kirjoitettu mainos sille, että Elonet.fi on jotenkin päivittänyt tietokantaansa sillä siten, että laittaa genret kaikkiin suomalaisiin elokuviin, ja tässä sitten vähän analysoidaan sitä, että minkälaiset mahdolliset sosiopoliittiset syyt on vuosikymmenten aikana tehnyt joistain genreistä suosittuja ja joistain genreistä ei niin suosittuja täällä Suomessa. Mutta siis kokonaisuutena ei mulla ole mitään erityistä sanottavaa tällä artikkelille, mutta se, että vähän suppeasti tutkii sitä dataa, mikä tässä on saatavilla. Siis ne kaksi ongelmaa, mitkä mun mielestä tässä on, että jos sanon, että nykypäivänä suomalainen elokuva on yhtä hyvässä tilassa kuin 1950-luvulla, niin se on vähän sama kuin sanoisi, että Suomen jalkapallomaajoukkue tänä päivänä olisi yhtä hyvää kuin vaikka 90-luvun lopussa, jolloin oli jonkinlainen kultainen sukupolvi, Antti Niemi, Sami Hyypiä, Jari Litman oli kaikki Euroopan huippusarjoissa hyvissä roolissa pelaavia, ja vaikka se valioliigapelaajien määrä, joka Suomen maajoukkueessa oli siinä 90-luvun lopulla, 2000-luvun alussa, niin sitä on vaikea kuvitella tänä päivänä, että olisi yhtä monta suomalaispelaajaa noissa Euroopan isoissa sarjoissa ja isoissa joukkoissa. Se, että joku Mikael Forssell oli valioliigassa, oliko se niin kuin maalintekijälistolla neljäs tai viides tai jotain sellaista parhaana Chelsea-vuotena, niin se ihan heti palaudu tollaiselle tasolle. Ja mun mielestä on suht reilua sanoa, että se ero, mikä Suomen jalkapallomaajoukkueella on tänään niihin parhaisiin litmasvuosiin verrattuna, on samanlainen tasoero kuin mitä suomalaisella elokuvalla on tänään ja mitä sillä oli 1950-luvulla. Että siinä on aikamoinen laadullinen pudotus, kun menee jostain Jari Litmasesta, vaikka no, en nyt halua ketään erikseen nimetä, mutta siis, no, sanotaan vaikka Joel Pohjanpalo, niin vaikka hänellä se ura ihan suht hyvin on noussut, mutta niin, ei ihan mestariliiga voittaja tasolla vielä, mutta
joka tapauksessa siis se, että antaa ymmärtää, että suomalainen elokuva olisi nyt minkälaisessa kultakaudessa, niin se on itse asiassa vähän hölmöä se, että jotenkin totaalisesti aliarvioi sen 1950-luvun huippuvuosien tilan. Se on hieman ongelmallista. Ja sitten se, että pelkästään laskee, että kotimaisia elokuvia tulee ensi iltaan nyt enemmän kuin 1950-luvulla. Se, että pelkästään tollaisilla tilastoilla koettaa jotenkin luoda uskoa siihen nykytilaan, niin se kyllä menee vähän vaarallisen lähelle valehtelua, kun tätä tilastoja tutkii tällä tavalla. Ja no, sen takia haluaisin jonkinlaisen vastaväitteen tässä improvisoidussa videoessessa antaa sille, että missään nimessä ei voi sanoa, että uusi suomalainen elokuva on minkälaisessa kultakaudessa. Ja siis jos haluaa vaikka verrata yhtä 50-luvun menestystä yhteen 2000-luvun menestyksen, niin jos vertaa niitä kahta Tuntematon sotilaselokuvaa keskenään, monet katsojista varmaan tietää, että se Edvin Laineen ohjaama Tuntematon sotilas on kaikkien aikojen menestynein suomalainen elokuva. Ja se kuinka paljon se Tuntematon sotilas auttaa Suomen filmiteollisuustuotantoyhtiötä, niin siinä tuli niin iso voitto sille vuodelle, jolloin Tuntematon sotilas tuli, että heillä oli varaa tehdä useita elokuvia hyllylle niillä rahoilla, mitä se Tuntematon sotilas toi, että se Tuntemattoman sotilaan menestys itsessään rahoitti useita elokuvia vuodeksi. Aku Louhimiehen ohjaama Tuntematon sotilas varmasti oli voittoa tuova elokuva, mutta se idea, että tänä päivänä Aku Louhimiehen elokuva voisi vaikka, että niillä voitoilla voisi rahoittaa 12 seuraavaa elokuvaa, se ei valitettavasti on ihan niin, että noissa näkee, että miten kallista elokuvan tekeminen on nytten, miten kallista sen markkinoiminen on nytten, ja miten on mahdollisesti elokuvayhtiöt saa pienemmän prosentin niistä tuloista, mitä se elokuva kassalipulla tuottaa ja niin edelleen. Mahdollisesti ne välikädet ottaa isomman prosentin ja niin edelleen. Mutta siis lippuja myydään huomattavasti vähemmän tänä päivänä kuin 50-luvulla. Ja se voittojen määrä, mitä 50-luvun niillä hiteillä pystyi saamaan aikaan, se oli massiivisesti isompaa kuin mitä tämän päivän elokuvilla. Niin se on aika harhaanjohtavaa antaa ymmärtää, että suomalainen elokuva olisi mitenkään samanlaisessa tilassa nyt, kun se oli 50-luvulla. Ja siis se, mitä nykyelokuvan edustajat mahdollisesti sanoisivat, on, että 50-luvulla oli huomattavasti helpompi markkinakenttä tehdä rahaa elokuvalla, koska elokuvalla oli ei välttämättä täysin monopolistinen asema sille
audiovisuaaliselle kerronnalle, mitä kansalaiset kulutti, mutta elokuvalla oli verrattain niin vähän kilpailijoita 50-luvulla, että jos vertaa siihen tämän päivän kenttään, missä niin monet eri tahot kamppailee keskenään yleisön ajasta, rahasta ja huomiosta, että nyt on huomattavasti vaikeampaa pystyä samanlaiseen tulokseen, mutta siis on se vaikeaa tai ei, niin joka tapauksessa ei voi mitenkään verrata niitä eri vuosikymmenten suomalaisen elokuvan niinku tasoa ja markkinaosuutta koko kulttuurikentästä, että jokaisella mittarilla varmasti 1950-luvun oli huomattavasti parempaa aikaa suomalaiselle elokuvalle kuin mitä 2000-luku on. Se, että 2000-luvulla on kotimaisia elokuvia tullut ensi iltaan enemmän kuin 50-luvulla, ja siinä on mukaan laskettu dokumenttielokuvat. Eli varmasti 2000-luvulla tehdään huomattavasti enemmän dokumenttielokuvia kuin 1950-luvulla. Eli jos ottaa dokumenttielokuvat pois ja katso vain kaupallista fiktiota, niin siinä todennäköisesti pystytään ottaa sen verran pois 2000-luvulta, että se määrällinen tuotos ei välttämättä pääse yli. Mutta tuollaiset tilastojen muuntelut siihen, että saa sen itselleen mielisen tuloksen, on sikäli tarpeettomia, että se pääsyy, minkä takia suomalaisia elokuvia nyt tulee enemmän, on varmasti ainoastaan sen tukijärjestelmän ansiota, mitä kulttuuriministeriöstä verorahoja käytännössä jaetaan eri kulttuuritekijöille, koska varmasti noin 90% suomalaisista tuotantoyhtiöistä menisi konkurssiin ennemmin tai myöhemmin ilman sitä tukijärjestelmää. Mutta jos tässä artikkelissa sen sanotaan, että Rauni Mullbergin Paratiisin lapset-elokuva olisi vuonna 1994 pyörinyt tyhjille katsomoille, ja se, miten tuollaista voi tapahtua, on, jos on tukijärjestelmä, jossa se rahoitus on saatu normalisoitua niiden tukien avulla, että se riskisijoittaminen, joka elokuva on, niin niillä tukijärjestelmillä käytännössä pystytään ottamaan se riski jollain tasolla pois sitä riskisijoittamisesta. Että Rauni Mullbergilla oli itsenäinen tuotantoyhtiö käsittääkseni koko hänen uransa aikana, ja hän varmasti oli enemmän tai vähemmän voittoa tavoittelematon tekijä, joka käytännössä vaan halusi tietynlaiset taiteelliset ansiot niille elokuville, ja sitten jos sai palkat maksettu ja niin edelleen, niin sillä Mullbergilla oli niin iso hitti sen 70-luvulla hänen uransa alussa, se Maan syntinen laulu oli niin iso hitti, että se varmasti ennen tuota tukijärjestelmää osittain teki sen taiteilijan uran mahdolliseksi. Mutta siis joka tapauksessa se pääsyy, minkä takia Suomessa on niin paljon ensi-iltoja, on tuollainen Rauni Mullbergin Paratiisit lapset -tyyppinen tapaus, että kaikki taidetekeminen on riskisijoittamista, mutta tuollaisella tukijärjestelmällä käytännössä sen riskin pystyy minimoimaan siinä alkuvaiheessa,
että se oma raha, jonka siihen sijoittamiseen on laittanut, niin se on sellaisilla tasoilla, että tällaisessakin vaikeassa markkina-ajassa sen pystyy elokuvalla, joka saa jonkin määrän katsoja, ja varsinkin jos TV-oikeuksia pystyy myymään joksikin ajaksi eteenpäin, niin se riskisijoittaminen käytännössä pystytään minimoimaan tuollaisilla tukijärjestelmillä, mutta se voiton tekeminen on silti tehty vähän vaikeaksi. Jos katsoo kaikkia noita kansainvälisiä elokuvakenttiä, Yhdysvaltoja, Kiinaa, Japania, Ranskaa ja niin edelleen, niin mun mielestä on käytännössä kaksi tapaa, millä muut elokuvakentät pystyy kokeilemaan voiton tuottamista tällaisena markkina-aikana. Ja ensimmäinen niistä on se, että vienti on iso osa sitä voitosta. Jos puhutaan vaikka jostain yhdysvaltalaisista Marvel-elokuvista, ja puhutaan siitä, että ne tuottaisi $1 miljardia lippuluukuilla, niin sitä verrattain pieni osa on sitä Yhdysvaltojen tuottamaa. Tai siis kun Yhdysvalloissa puhutaan niistä omista markkinoista, niin mun käsittääkseni siinä laitetaan Kanada mukaan, että se on käytännössä Pohjois-Amerikan markkinat sitten. Mutta siis verrattain pieni osa tuollaisista $1 miljardin elokuvista on niiden Yhdysvaltojen sisäisiä markkinoita, ja sitten se iso osa on niitä ulkomaanmarkkinoita. Ja elokuvayhtiöt tekee vähän eri lailla tuottoa niistä ulkomaanmarkkinoista, että elokuvayhtiöt saa isomman prosentin kotimaansa markkinoista kuin ulkomaanmarkkinoista, joten siinä on vähän niissäkin tilanteissa annetaan ymmärtää ehkä, että elokuva olisi jotenkin heti julkaistuaan tuottavampi kuin mitä se saattaa olla. Mutta joka tapauksessa siis, jos Yhdysvalloissa on isommat elokuvamarkkinat, niin he missään nimessä eivät helposti pärjää ilman sitä viennin tuottamaa lisätuloa, koska jos elokuvan tekeminen maksaa joku 250 miljoonaa tuollaiselle jättiproduktioille, ja jos tuotantoyhtiöt saa 60% vaikka niistä lippulukutuloista, niin se, että Amerikan sisämarkkinoilla tuollaisten $250 miljoonan elokuvien pitäisi tuottaa jonnekin sinne 600-700 miljoonan paikkeille, niin olisi erittäin vaikeaa lyhyellä aikavälillä saada tuottava elokuva ilman sitä vientiä. Eli kaikkien noiden isompienkin kulttuurikenttien tuotoksilla se, että se osa elokuvan rahoituksesta tulee, että joko esimyy niitä ulkomaan levitysoikeuksia, että saa rahoitettua sen tuotannon ennen julkaisua, tai sitten julkaisun jälkeen myy niitä levitysoikeuksia, niin käytännössä kaikkialla maailmassa nähdään, että se vienti on täysin oleellinen osa sitä tuottavaa elokuvayrittäjyyttä. Ja Suomessa ei tunnuta panostavan vientiin mitenkään erityisen suuresti, ja se on yksi syy, minkä takia Suomi on verrattain pieni tekijä tietysti kansainvälisillä markkinoilla, mutta minkä takia Suomessa se elokuvan tekeminen on vähän nihkeätä. Eli jos
jos kulttuurikenttä pystyy vain toimimaan omilla sisämarkkinoillaan, niin se ei ole missään päin maailmaa kovin helppoa. Kiina ja Intia on ehkä ne pääpoikkeudet, että Bollywood-elokuvia ei hirveästi levitetä maailmalla, käsittääkseni. Ja kiinalaisia elokuvia, niistäkin se on aika minimaalinen osa varmasti niiden tuottavuutta, että mitä ne pystyy niitä levittämään. Ne on varmasti jotain enemmän arthouse-tyylisiä elokuvia, joita Kiinasta lähtee ulkomaille enemmän kuin jotain slapstick-komedia vaikka. Mutta käytännössä, jos Kiina ja Intia jätetään laskuista jotenkin, niin jokainen muu kulttuurikenttä koettaa rahoittaa sitä tekemistään tuottavaksi sillä viennillä, että jos yhdysvaltalainen joku blockbuster maksaa 250 miljoonaa, jos niillä ulkomaan levitysoikeuksilla pystyy sitä 250 miljoonasta ottaa vaikka 120 miljoonaa pois, niin se, että sisämarkkinoilla pystyisi 130 miljoonan sijoituksella tekemään tuottoa, on tehty huomattavasti helpommaksi kuin että sitä koko summaa yrittäisi. Kun 250 miljoonaa elokuvasta siihen markkinointikulujakin saattaa mennä yli 100 miljoonaa. Ennen olisi vielä niitä itse 35 millisen kopioihin mennyt rahaa, mutta nyt digitaalisena ei mene enää siihen. Mutta käytännössä se olisi noilla isommilla sijoituksilla pitkällä aikavälillä se olisi voiton tekeminen tehty käytännössä mahdottomaksi, että se viennin pitäisi olla paljon isompi osa kuin mitä se on suomalaisessa tekemisessä. Ja mun mielestä se toinen mitä kansainvälisen markkinoille joskus tehdään, on sellaiset protektionismilainsäädäntö, millaista esim. Ranskassa harrastetaan. Eli Ranskassa on jonkinlainen laki, jonka mukaan elokuvateattereissa pitää olla joku tietty prosenttimäärä kotimaista tuotantoa. Eli jos sanotaan vaikka, että 60 tai 70% Ranskassa elokuvateattereissa esitetyistä elokuvista, jos niiden täytyy olla ranskalaisia, niin siinä rajoitetaan sitä ulkomaalaisten kilpailijoiden osuutta kentästä niin paljon, että siinä aika massiivisella tavalla helpotetaan, että jotkin kotimaiset toimijat saavat paljon helpommin koettaa sitä tuottavuutta saada aikaan omilla markkinoillaan. Jos toi viennin osuus tuotosta, jonkinlainen protektionismi ja sitten tällaiset tukijärjestelmät, mitä Suomessa harrastetaan, niin jos ne on käytännössä ne kolme tapaa, millä voidaan helpottaa sitä elokuvan tekemistä, niin sanoisin, että se mitä Suomessa nyt tehdään, on mahdollisesti, no se argumentti, mitä haluaisin esittää, on se, että se, mitä tuollaisilla tukijärjestelmillä tehdään, että jos pystyy sen taloudellisen riskin minimoimaan ja käytännössä ei ole konkurssivaarassa tukijärjestelmän ansiosta, niin valitettavasti siinä tuntuu jotenkin, että suomalainen elokuva ei ole mitenkään etenevässä tilassa. Eli
1950-luvulla Suomen sisämarkkinat oli paremmassa tilassa sen takia, että televisio ei ollut vielä tarpeeksi iso tekijä, joten elokuvilla oli monopolistisempi asema sille audiovisuaaliselle kerronnalle, joten sitä koko pottia ei jaettu niin monen tekijän kohdalta, että se niiden kolmen elokuvayhtiön, joita Suomessa oli, Suomi Filmi, Fennade ja Suomen Filmiteollisuus ja sitten muutama itsenäinen toimija, niin niillä oli jotenkin helpompaa toimia tietysti, mutta se, no, siis se kultakausi elokuvaa alalla, niin sitä voidaan nähdä markkinaosuutena, markkinaosuuden isoimpana niin kuin elokuvan historian ajan markkinaosuuden isoimpana pisteenä. Sitä voi nähdä sitä, että miten helposti elokuvia pystyttiin niin kuin orgaanisesti tuottamaan, mutta varmaan katsojille isompana elementtinä on se, että niiden elokuvien laadullinen taso pitäisi kohota, kun se sijoittaminen on tehty helpommaksi. Eli jos vertaa vaikka jotain Italian renessanssiarkkitehtuuria, vaikka Helsingin lähiöarkkitehtuuriin, niin se ero, että kun jos nykyrahassa mitattuna miljonäärit tai miljardöörit rakennuttaa jotain palatseja Roomaan, niin se, miten se, kun poistaa sen riskisijoittamisen, kun se riski on minimoitu ja se kenttä on orgaanisella tavalla hyvässä tilassa, niin siinä pitäisi tulla laadullinen kohoaminen, jos vertaa vaikka keskiaikaisen arkkitehtuurin, jolloin oli vähemmän toimijoita, jotka pystyivät rahoittamaan isoja hankkeita ja oli vähemmän tai oli suppeampi ryhmä ammattilaisia, jotka pystyivät tehdä sitä arkkitehtuuria työkseen. Niin jos katsoo vaikka Helsingin lähiöarkkitehtuuria, jossa koetaan pienimmällä rahamäärällä saada se halvin ja helpoin tulos, niin mielestäni mikä tämä tukijärjestelmä, mikä suomalaisessa elokuvassa on, niin se suosii sellaista tekemistä, että ihmiset, jotka haluaa olla elokuva-alalla, ne on kai jonkinlainen hyvä tilanne, että pystyy vaan harjoittamaan sitä ammattiaan, mutta tuollaisella mentaliteetillä, mitä se tukijärjestelmä mahdollistaa, käytännössä tehdään niitä tällaiset elokuvat on se audiovisuaalinen versio lähiöarkkitehtuurista, että käytännössä halvin mahdollinen versio jostain, joka on jollain tavalla yleisön kelpuuttama. Ja
siinä valitettavasti ei ole minkäänlaisia erityisiä kasvumahdollisuuksia. Eli jos... No, se vertauskuva, mitä mä sanoisin, että jos joku on sairaalassa letkuhoidoissa, niin se tila on pakon sanelemana, koska potilas todennäköisesti kuolisi. Ja sama juttu suomalaisessa elokuvakentässä, että tämä tukijärjestelmä on pakon sanelemana, koska muuten käytännössä Suomessa ei voisi tehdä mitään muuta kuin televisiota ja sitten jonkinlaista mikrobudjettien amatöörielokuvaa. Niin se, että jos suomalainen elokuva on jonkinlaista lähiöarkkitehtuuria letkuhoidossa, niin se ei missään nimessä ole kultakautta ja ei voi millään tasolla verrata. Jos katsoo jotain tällaisia klassikkoelokuvia, niin kuin vaikka Hannu Lemmisen Valkeat ruusut tai onko tämä nyt Ossi Elstelän ohjaama toi Katariina ja Munkkiniemen kreivi, niin nämä on oikeasti kansainvälisen tason huippuelokuvia ja se, että suomalainen elokuvakenttä oli orgaanisesti häiritsee, kun mä en muista, kuka ton Katariina Munkkiniemen kreivin oli ohjannut se. Se suomalainen elokuva, kun se oli organisesti paremmassa taloustilanteessa 50-luvulla, niin siinä oli sellainen tietty renessanssiarkkitehtuuri-aspekti, että kun meillä oli sellainen kultainen sukupolvi elokuvaohjaajia Suomessa muinoina, kaikki Matti Kassilat, Hannu Lemmiset, Valentin Vaalat, miksei Toivo Särkkä ja Risto Orko, Ilmari Unho. Suomessa oli hyvän tasoisia ohjaajia, mutta vielä tärkeämpi, Suomessa oli paljon hyvän tasoisia kuvaajia, lavastajia ja niin edelleen. Ja siinä hyvässä markkina-asemassa pystyttiin kilpailemaan laadullisilla aspekteillakin, eikä ollut vaan jonkinlaista selviytymistaistelua. Ja suomalainen elokuva tietysti ei koskaan sisämarkkinoilla, ellei se laita jotain ranskalaistyylisiä protektionismi lainsäädäntöä, niin suomalainen elokuva ei sisämarkkinoilla koskaan pääse samanlaiseen tilanteeseen kuin kun se oli 50-luvulla, mutta jos pystyttäisiin saman se vienti samanlaisen tilaan kuin mitä vaikka italialaisella tai saksalaisella elokuvalla tai englantilaisella elokuvalla, miksei jopa tanskalaisella elokuvalla, niin jos pystyisi saamaan sen vientitulon osana kenttää, niin varmasti pystyisi jotenkin edesauttaa sitä, että on jonkinlainen kehityspolku eteenpäin ilman vientiä, missä nimessä ei pysty. Mutta se, kun se suomalainen elokuvakenttä on päästetty näin huonoon kultakausitilaan, niin valitettavasti meillä ei ole sellaisia Matti Kassila, Valentin Vaala tasoisia ohjaajia enää. Suomella on ihan
suht hyvä perustaso ehkä joltain osin noiden nykyohjaajien kannalta, jotkut Klaus Häröt ja Dome Karukosket ja Saara Kanttel ja Aki Kaurismäki ja niin edelleen, niin siinä on sellainen jonkinlainen hyvä perustaso, jos vertaa kansainvälisen kenttään, että en mun mielestä nyky-saksalaisohjaajat esimerkiksi tai nyky-italialaisohjaajat on niin huomattavasti parempia kuin suomalaisohjaajat, että se on aika suppeata kaikkialla. Mutta käytännössä kun tällaisista elokuvista tulee se normi, ja ei vaan että näistä tulee se hyväksytty, siis tällaisia ei vaan hyväksytä tarpeeksi laadukkaina, vaan näitä aletaan, jos joidenkin ihmisten puolesta aletaan näitä nähdä jonkinlaisena oikeana kultakauden töinä, ja nuoret ohjaajat koettaa mukautua tällaisen elokuvan pariin, niin näitä nyt ei siis näillä ei paljon niin kuin vientimarkkinoille lähettää, koska suomalaiset saattaa hyväksyä omat huonot teoksensa, mutta kansainvälisellä markkinoilla niitä varmasti ei hyväksytä. Ja siis sillä niissä isoimmilla kansainvälisillä kentillä siellä pitää olla niin kuin jotain muuta kuin korsolaista arkkitehtuuria, että en niin rakastunut johonkin Le Corbusierin arkkitehtuuriteorioihin ole, että pystyisi vaan niitä symmetrisiä betonipalikoita tiputtelee sinne tänne, että suomalainen elokuva, se on mun mielestä sellaisessa limbotilassa juuri nyt, josta kukaan ei halua puhua, koska sitä nähdään ehkä jollain tavalla niin kuin tunteita latistavana, jos niin kuin joku Dome Karukoski tekee Tolkien elokuvan ja pääsee kansainväliselle markkinoille, niin ihmiset haluaa tarttua pieniin hyviin uutisiin, mutta siis se isompi trendi, joka tässä suomalaisessa elokuvakentässä on, niin näitä tilastoja voi lukea virheellisesti, mutta se isompi trendi on, että me ollaan huonossa tilassa ja sitä huonoa tilaa pelastetaan sillä tiputushoidolla, jota toi tukijärjestelmä esittää tässä metaforassa, niin täytyisi olla sen verran isoja muutoksia kovasien kentän toimimiseen, että päästäisiin tästä limbotilasta pois, ja valitettavasti ainoa tapa, millä Suomen jalkapallomaajoukkue pääsee MM-kisoihin, on, että se suomalainen valmennus ja suomalainen junioritekeminen pääsee kansainväliselle tasolle, että jos Hollannissa ja Italiassa ja Ranskassa, jos siellä on paremmat puitteet, tekeminen korkeampi tasosta ja niin edelleen, jos rima on asetettu korkeammalle joka asteella nuorille pelaajille, niin Ranska ja Italia pääsee MM-kisoihin silloin, kun rima on asetettu korkealle ja pelaajat on tottunut menemään sen korkean riman yli. Ja jos Suomessa ei tehdä niin, tai siis ennen kuin Suomessa tehdään niin, niin ei saada minkäänlaista kultaista sukupolvea, ja ennen kuin tulee ne uuden polven tekijät esille, niin tietysti mikään ei muutu. Ja suomalaisessa elokuvassa varmasti on samanlainen asema, että laadullisesti sitä rimaa pitää vaan
kohottaa ja se, että antaa ymmärtää, että Aleksi Mäkelän häjyt ja Taneli Mustosen luokkakokous on kulta-aika-elokuvaa, niin se nyt ei ole sellainen rima, jonka yli tulee jotain Suomen Zinedine Zidaneja tai Antoine Griezmanneja, joten se on vähän, vähän ongelmallinen se limpatila sen takia, että jotain tarvitsisi tehdä, niin kuin vanha sanonta ilmaisee, ja se joku, jota tarvitsisi tehdä, on, että ensiksikin ollaan havainnollistetaan, mikä se itse ongelma on. Se ongelma on, että Suomessa se elokuva 50-luvulla, minkä takia elokuvassa oli kultakausi, että se studiojärjestelmä oli paremmin suunniteltu kuin tämä nykyajan freelancer-systeemi. Eli jos sai Hollywoodin kultakaudella, muiden studiojärjestelmän kultakaudella, nuori ihminen vaan tuli elokuvastudiolle ja oli apulaisena jonkin aikaa, oli elokuvatekemisen ympärillä ja sitten jonkin ajan päästä pääsi apulaisohjaajaksi, jonkin ajan päästä pääsi ohjaajaksi ensin B-elokuviin, sitten A-elokuviin. Ja se, miten siellä talon sisällä studiojärjestelmässä pystyy kohota ja pystyy oppimaan, se on huomattavasti parempi systeemi kuin se, että ulkoistetaan opetus vaikka jollekin Aalto-yliopistolle ja sieltä niin kuin pari ammattilaista vuodessa tulee alalle ja sitten toivotaan, että he ovat jotenkin erilaisia kuin tämä. Ja siis niin asiat ei muutu. Eli jos on iso ryhmä, sitä isosta ryhmästä on helpompi saada joku Alfred Hitchcock tai Ingmar Bergman tai Quentin Tarantino. Siis markkina-aseman vaikeuden takia on pieni ryhmä, ja toivotaan, että siitä pienestä ryhmästä tulee jonkinlainen eliitti, niin siis niinhän asiat ei mene. Että se, minkä takia Amerikassa on enemmän huippuohjaajaa kuin jossain muussa maassa, on vaan sen takia, että 350 miljoonaa ihmistä vai minkä verran siellä on, niin se on sen verran iso ryhmä, että 350 miljoonasta ihmisestä, jos tarvii vain 10 huippuohjaajaa löytää, niin se on huomattavasti helpompaa kuin jos 5 miljoonan ihmisen ryhmästä ottaa vaikka 20, niistä 20 pitäisi löytää pari huippuohjaajaa, niin ei se vaan mene. Ja siis se pitäis pystyä saamaan isompi ryhmä tekijöitä suomalaisen elokuvan pariin, ja sitten pitäisi huomata se linkki, mitä viennin puolesta, siis jos suomalaiset elokuvat haluaa kansainvälisille markkinoille, niin niiden pitää olla kalliimpia, eli ei voi tehdä niin pienen budjetin elokuvia kuin mitä on tehty, ja se, miten sitä, jos Suomessa tehdään kalliimpia elokuvia, siitä tulee riskisijoittamista, ja miten sitä riskiä voi minimoida, on se, että pystyy esimyymään ulkomaan levitysoikeuksia, ja miten tuollaista esimyymistä voi tapahtua, on se, että on toimijoita, jotka joilla on jonkinlainen kansainvälinen menestyminen jo ennalta. Ja se, mitä se kansainvälisen menestyksen saa, on se, että Suomessa aletaan sitä rimaa nostamaan sen taholta, että
millainen tekeminen on sitä kansainvälistä huipputekemistä ja millainen tekeminen on vaan niin kuin, piirimestaruuskisojen OK-tekemistä. Että mun mielestä no, kaikki noi asiat on linkittynyt toisiinsa, mutta se päälinkki, minkä takia se punainen lanka, minkä takia teen tämän videon, että mielestäni on tärkeää, että se rima nostetaan siltä osin, että ei aleta selittää nykytilaa jotenkin jo tarpeeksi hyvänä, koska se ei sitä missään nimessä ole. Ja sitten toivottavasti saadaan asioita tehtyä oikein enemmän tai myöhemmin. Jos joku oli jollain tasolla kiinnostunut tästä artikkelista, en tiedä minkä takia olisi, mutta ainakin tämä Henry Baconin toimittama kirja nimeltä Finnish Cinema, A Transnational Enterprise, se avaa vähän samoja aiheita, ja no, mä oletettavasti tämä on myös suomeksi, satun vaan, niin, siis todennäköisesti tämä on, on suomeksi saatavilla, satun vaan lainaamaan sen englanniksi, mutta joo, tässä olisi lisää vähän samantyyppistä informaatiota vähän paremmassa muodossa mahdollisesti. Mutta en mä tiedä, oliko tässä muuta. Vähän koitin avata omia ideoita sen parista, että miten, missä tilassa suomalainen elokuva on ja mitä asioita pitäisi tehdä jotenkin eri lailla. Mutta toivottavasti tästä joku sai jotain irti. Ja jos ei saanut, niin koin silti tarpeelliseksi kokeilla, mutta joka tapauksessa kiitos, jos joku jaksoi katsoa, ja jos tämä video kiinnosti, niin toivottavasti joku kokeilee myös jotain tämän kanavan aikaisempia videoita, on sitten suomeksi tai englanniksi, mutta eiköhän tämä ollut tässä, joten moi moi!